Norma Jyrys ylivoimainen pistevoitto 13-0. Ja matolle 2, ottelu numero 64. Punaiset rikoissa Harri Koskela, Lapua Virkiä, viime vuoden tämän sarjan hopeamitalimies, saa vastaansa sinisiset rikoissa Toni Hannulan Vuoksen voitosta, joka siis Toni Hannula puolustaa viime vuodesta mestaruutta. Thank you.
66, Ari Lahtinen, Rauma voimailija, Heikki Jantunen, Joensuun voimailu kerran. Latalla 2 päättyi ottelun ja sen voitti Toni Hannula Haas ja voitto pistevoitto 3-0. Hänellään viimeinen ottelu alkaa siellä. Veli-Matti Vaarala, ensin painimiehen ja listaa Kavapura Jyväskylän työnä ja painiseura. Ja satakiloissa Uilaan ja Lepomuodossa Veitsa Nissilä työnä. Kohti Keijo Manni peräseinä ja toive tässä B-ryhmässä. Matalla 2 päättyi ottelu voittaja Tuomo Karila, Vantaa Sampo, sitten voitto 11-3. Matalle 2 ottelu numero 76, Jukka Lehtinen, Kankaanpäin urheilijat, Heikki Maatalo, Heikki Paimiehen. Thank you.
kotipäättöjen ottelu. Voittaja on Timo Kudrianen, Heinolan Isku. Pistevoitto 87. Matolle 1. Edelleen välissä 68 kiloinen Peirinmäen. Ja ottelu numero 77. Jarmo Tapola, Kuinia Painiklubi. Ja Kristian Hartikainen, puolustamista Pesä. Harjoitus rekovoitto oli Marko Korkkela, Kati Peivo. Ja matolla 3 päättyi ottelu. Voittaja on Mika Vittari, Taimikosken Kähti. Ylivoimainen pistevoitto 13-1. Jukka Romppanen, Säynäntelo Riento, Jouni Päridaal, Lapin Veivo. Paina nyt sitä hiljaa naisiin. Thank you.
ottelu, voittaja Arvi Uusimäki, Lapin Veikot, 4-voitto. Siirrymme sarjaan 57 kiloa, ryhmä A, ottelunumero 83, matala 3, Mika Hartikainen, Kohdista Pesa, Tapani Eelin, Turun Soveli. Thank you.
Yeah.
ottelu voittaja Kauko Kyllönen Karilaan. Venho ylivoimainen pistevoitto 17-2. Matolle 3 ottelu numero 87. Taavi Länninen, Kainosokin tähti, Ari Kettunen, Ylätikkurilan Sipilä. Voittaja Jari Reijä, Viipurin voimailija. Matolla 1, ottelu numero 92. Ja matolla 3 päättyi ottelu voittaja siellä Mari Kenastala, Oulun Perintö ja ylivoimainen siitä voitto. Matolle 3. Matolla 1, Simo Ylinen, Kuotanen Kunto, Vesa Halonen, Lapin Veiko ja matolle 3 ottelu numero 93 Ismo Hietikko, Seinäjoen Taimimiehet saa vastaansa saman seuran Pasi Penttilä. Matolla 1 ottelu numero 92, matolla 2 ottelu numero 91 ja matolle 3 ottelu numero 93. Thank you.
päättyy ottelu. Siellä voittaja Simo Ryinen, Kuortaneen Kunto, selkä voitto. Ja tässä kyllä teille tuolla tuli Pertti Savolainen, lautakin luja. Siirrymme sarjaan 62 kiloa, Riina Alan, ottelu numero 94. Toivo Pikkarainen, Kuortaneen Kunto, Sanna Vilviläinen, Atteri Soimainen. Ja nyt on yksi. Thank you.
percöi ottelo, tämä tiukka ottelo. Katso vaikka voittaja Kaisa Alonen, KV, itse voitto 6-1. Ja sitten Matolle 2, ottelu numero 95, Antti Vainilapää, alavuoden urheilija, Ari Leponokka, Riihimäen Kontio. Matolla 3 päättöjottelu, voittaja Ismo Hietikko, piste voitto 81. Matolle 3 ottelu numero 96, Ari Piira voittaa Murelo-veikot, Hannu Mäntyharju, Kauhajoen Karja. Matolla 1 päättöjottelu, voittaja Pekka Vehviläinen, ylivoimainen pistevoitto 14-1. Matolle 1, ottelu numero 97, Aarne Leppänen, Viipurin voimailija, Jouni Luokkanen, Koskevankylän Riento ja lepovuorossa Mika Rotolapukkila, entinen painimiehen. Ja tässä vaiheessa on syytä todeta, että tulemme sille sivulle, missä on ottelumäärässä 6, Tapio Sipilä, Jouko Salomäki, ja tämä ottelu painitaan matolla numero 2. Tämä tiedoksi teille arvoisa yleisö, mutta myöskin kilpailijoille.
päättyy jatkelua. Voitto Jari Kiilä. Voitto on Urheiluviita. Ylivoimainen Kiilä voitto. 12-0. Ja 62 kilometrinä B. Ottelu numero 98. Matolle 3. Ja siinä ovat Hannu Everman, Lappajärven Veiko, maailmanmestaruuskilpailujen neljäs, Nelvis Punaiset Mikola ja Pekka Halanen, Lappajärven Veiko.
paikalla. Eikö tänne näy? Ei se voi tulla kattomaan. Tietäkö? Joo. Ei. Joo. Kaukoliimari tuonne Matovitsiin luokse, jolla on päivä. Yeah.
Ja näin on sitten ottelu päättynyt Matola 3, voittaja Timo Niemi, Kainiolaisten tähti, ylivoimainen pistevoitto 13-0. Kyllä Muotsen voitto, Jouko Salomäki, Hormo Jyny. Thank you.
ja näin tulee sitten minuutin tauko, 3 minuuttia on painettu. Ja tällä hetkellä molemmilla on siis 1 varoitus ja suorituspisteistä Tapio Sipilällä on 1 piste. Ja 22-vuotias Jouko Salomäki. Siinä sitten näyttää toisen puolen. Matolla 1 päättyi ottelu, voittaja siellä on Teuvo Sipilä, Kotka Paininen, ylivoimainen pitkä voitto, 12-0. Matolla 1. Thank you.
voittaja kansakotalla Jouko Salonenki Korvan Jymy. Sitten voitto tiukassa kovassa ottelussa 4-1. Ottelu numero 13, Juha Rantamo. Voitto Aki Karino Turenin Sara. Ja hyvät painajat, ottelu liikka 12, loppupää on muuttunut. Uusi lista on parhaillaan jaossa, siis 57 kilon sarjan ottelujärjestelmä on muuttunut, joten tarkistakaa tuo lista 12 loppupää, 57 kiloa. Tolla kaksi
keskittäjätty ottelu, voittaja Jari Salomäki, Norman Jyvy, selkä voittaja. Matalle kattiin ottelu numero 115. Mauri Lahti, Tampereen voimailija, Jarno Köydermark, Lappajärven Veikko. Vantaan Sampo, Jukka Pahkamaa, Taloisen Salamu.
tässä vaiheessa erittäin tärkeä tieto teille arvoisa yleisön. Päiväpainien viimeisissä otteluissa painii tänään sekä Tapio Sipilä että Jouko Salomäki. Ottelu-voittaja Reijo Haakaranta Kauhajoen Karhu. Matolle Härkänen, ylätikkuna Pipinä. Ja tämä vastaansa seurakaverinsa Esa Murto-Aro.
Lähdetään mäkin Turja Kauhinen. Karo ylivoimana pitkä voitto 13-0. Matolle yksi ottelu numero 129 ja viisimme samalla sarjaan 90 kiloa. 129 Kari Lehtinen, Kankaanpäin urheilija Jorma Niemi, Helsingin painimies. Ja matolla kolme päättyi ottelu, voittaja Tero Kettunen, Ylä-Tikkurilan Kipinä, ylivoimainen pistevoitto 14-1. Matolle kolme ottelu numero 130, Asko Alamyllymäki, Kuortonen Kunto, Harri Koskela, Latua Virkiä. Thank you.
matolla 3 on päättynyt ottelu. Voittaja Toni Hannola, Muokke voitto, Ylivoimainen Piste voitto 13-0. Ja matolla 2 voittaja Esa Murtovaro, Ylivoimainen Piste voitto 17-5.